Ai. Mun nimi on Erik Eki Tammenpää, eli Eki. Mä oon saavuttanut NHL-videopelissä kaiken mahdolliseen, mutta nyt mä haluan selvittää, kuinka hyvä musta voi tulla oikeassa lätkässä. Tässä sarjassa mä kuvaan mun elämää kohti niin hyvää lätkämaalivahtia kuin mahdollista sekä omaa arkea matkan varrella. Tää on unelma. Nyt on tulossa yksi mun elämäni siisteimmistä jäistä ihan ylivoimaisesti, varmaan kokemuksestakin mä pääsen. Kiekko Espoon maalivahtivalmentaja Rofan ja Sami Rajaniemen, Kiekko Espoon toisen maalivahdin kanssa jäillä. No niin, mä oon täällä Sami Rajaniemen kanssa menossa alkulämmöille ennen jäitä. Onko sulla jotain tiettyä rutiinia aina, mitä sä teet ennen kuin sä meet jäälle? No kyllä lämmitellä pitää hyvin, että vähän aina otan se pyörää ja sitten liikkuvuusjuttuja ja sitten vähän riippuu päivästä, että mitä tarvii, että jotain puttia tai sitten mitä ikinä tarviikaan. Alkaa tulee vuosia, ei enää riitä, että ravistelee jonot ja ottaa kupin kahvia. Jep, mä tuun tähän sun viereen polkeen. Tää on Rajaniemen eli Rajun 13 kausi liigassa. Raju on pelannut 6 eri joukkueessa liigassa sekä 1 kauden Ruotsissa. Kokenut veskari. Hyvä ottaa oppia tässä vieressä. Miten se homma toimii. Niin sulla on jotain musiikkia, mitä sä kuuntelet? Nyt vähän kevyemmän Eppu normaalilla. Eppu on hyvä. Kuinka kauan tässä poljetaan pyörää? No polaa yleensä 10 minuuttia. Joo. Sitten se jaksa 10 minuuttia, niin voit vaikka... Ei voi, mä teen kaiken mitä sä teet nyt. Mites tällainen niinku... Mä oon ite miettinyt ruokapuolta tosi paljon. Et nytkin on aikainen aamu, niin mitä sä syöt aamulla ennen treeniä? No mä oon varmaan syönyt joku 10 vuotta samaa, että kaurapuuroa ja sit sinne tulee marjoja ja rääjuustoa ja mehukeittoa ja sitten leipä ja kahvi. Noniin, pyörällä poljattu, mitäs seuraavaksi? Sitten vähän mobilisointia, vähän paikkoja auki ja sitten ruvetaan... Jalkaliikkeelle. Niin, ruvetaan sitten kiihdyttelemään sitten loppua kohti vähän. Joo. Mä kuvasin Rajun lämmöt kokonaan. Mä ajattelin alkuun, että mä teen kaiken perässä, mut päätin sit kuitenkin, kun kattelin kaikkia liikkeitä, että parempi seuraa vierestä, mitä ammattilainen tekee. Yritän näyttää tässä kaikki nämä Rajun liikkeet kokonaisuudessaan, niin muutkin saa oppia. Ruvettiin kanssa puhua siitä Netflixin koristodokkarista, missä seurataan NBA-pelaajia, ja että kuinka raskasta se on, että kamera seuraa koko ajan. Niin ne myös seuraa niitä pelaajia, niin, starting five. Niin, vähän niinku raskasta se oikeesti on. Niin, että koko ajan joku... Joku koko ajan niinku himassa, ja kun siinähän on niinku hyvä kontenttia, mutta siihenkin niinku itellä ei kyllä niinku... ei riittäisi. Kyllä se varmaan vähän vaikuttaa silleen sun tekemiseen, tai fokukseen tietyllä niin, tapaa. Ehkä sit kun siihen tottuu, niin joo. Niin. Mut siis täytyy oikeesti sanoa, että jos sä pelaat niinku mestis Suomisarjatasolla ja et tienaa itse pelaamisesta niin paljon, niin siis somellahan saa just... Kyllä. Siis kyllä jengi kattois, jos tekis, koska kukaan ei tee Suomessa oikein noita. Että... Ei teekään. Ja kyllä porukkaa kiinnostaa, siis tosi paljon. Samalla kun näette Rajun lämmittelyä, meidän puhetta siitä, millaista olla maalivahti ja et kuinka tärkeitä tilastot on. No se on mun mielestä maalivahdissa ehkä se pahin, että tää on kuitenkin joukkueurheilu, mutta sä oot vähän niinku yksilöurheilija loppujen lopuksi. Niin. Sä teet ihan omaa juttua ja totta kai se vaikuttaa mitä jengi tekee sun edes, mutta loppujen lopuksi sä et voi vaikuttaa siihen mitä pelaajat tekee. Tavallaan joukkoilla voi mennä huonosti, mutta sulla ei tarvitse mennä huonosti. Ja sittenhän se välillä on se peli on silleen, että saa hävittää, päästät 5 maalia pelissä ja silti sulla on pelin jälkeen semmonen fiilis, että sä pelasit hyvin. Niin. Välillä sä päästät 1 tai 2 maalia pelissä ja on semmonen olo pelin jälkeen, että ei mennyt tänään ihan siis, niin. Et siinä on niin monta tekijää, jotka vaikuttaa tohon. Siis nykyäänhän porukka katsoo niitä tilastoja tosi paljon, torjuntaprosenttia, päästöjen maalin keskiarvo. Nyt on tullut tää, mistä mä tykkään tosi paljon, on se maali odottama. Ja kuinka paljon sitä torjuu. Niin kuinka tärkeät sä koet, että noi tilastot on? Ja mikä on sun mielestä tärkein tilasto niin kuin maalivahille kattoo? Mä ehkä ihan hirveä suurta arvoa kyllä anna tilastoille, että varsinkaan niinku torjuntaprosenteille että päästettyjen maalien keskiarvolle. Toki se niistä 2 niin päästettyjen maalien keskiarvo on tärkeämpi kuin se torjuntaprosentti. Niin kuin äsken sanoit, niin niihin vaikuttaa niin moni muu asia kuin sinä itse siihen että ne on niinku suuntaan antavia ja totta kai niitä seurataan ja ne on silleen tärkeitä, mutta niinku, se ainakaan itsellä niinku
Joo, odotat. Sitten mulla on vaikka, tai niinku ite tykkään käyttää semmosia omia mittareita niinku peleissä sitten, mitä seuraa enemmän. Okei. Montako kertaa sä niinku hukkaat kiekoa, että jäät johonkin maskin taakse. Joo, tai joo. sitten Siis laskeeko sä ihan noita vai katoksa pelin jälkeen? No nyt on vaikka tällä kaudella ollut ja että ollaan ihan laskettu. Että se on nopeasti kattoo pelin läpi, niin sä näet tästä. Sä muistakin, että monta kertaa sä jonkun tavoitteen asetat itselle siihen peliin. Niin. Tosi mielenkiintoista. Mä en ole itse asiassa kuullut tommoista ennen, että esimerkiksi laskee noita hukattuja kiekkoja. Toi on tosi tärkeä veskarille just, että pysyy kiekko siinä. Joo. Joo, mä katselin, että jos mä olisin vetänyt tää sun treenin, niin mä jaksis mennä tonne jäälle ollenkaan. Kuinka usein sä käyt jäällä viikossa? Lähtökohtaisesti niinku joka päivä paitsi sunnuntai. Okei. Sitten on aika mennä jäälle. Onko sulla tollain niinku normistikin toi? Häh? Sulla on normistikin toi tossa. Siis mulla on se toisen puolella yleensä. Okei. Mä ajattelin, että tässä varmaan vähän reenistä riippuen, niin voi vaihella sitten. Missä Joo se... joo. Ehkä sit kun noi kudit tulee. Niin mä mietinkään. Sitten Se olisi kyllä hyvä kontentti, jos joku pistooli Niin. vetäisi sen, mutta Itse ei olisi ehkä se raha-arvosta. Voi olla, että pistooli ei taida tulla sieltä. Mä en ainakaan nähnyt sitä siellä. Ai jaa, Raju okei. vähän pelotteli sua siitä. No okei, se on niin. Tää on mun huono osa. Rajaniemen mikki ei valitettavasti toiminut jäällä, mutta anyway, eka treeni, kiekon haltuunottoa ja maalin taakse viemistä, silleen, että välttää ton alueen, mille ei saa pelata kiekkoa. Niin kuin mä tossa sanoinkin, mailapeli on oikeasti ehkä isoin kehityskohta itellä, ja se on sellainen juttu, mihin mä peleissäkin menen suht varauksella. Silleen positiivisesti, että en mä muista juniorina, että mistäkään mun huonosta mailapelistä olisi ikinä maaliin tullut, mutta samaan aikaan en mä kiekolle ikinä oikein mennytkään. Tääkin on sellainen juttu, mitä nyt ei omilla jäillä pääse ikinä treenaamaan. Muuten kuin mennä vaan peliomaisissa harjoituksissa kiekolle ja sit peleissä totta kai. Mutta tässähän sai hyviä vinkkejä ja samalla pystyi seuraa, miten Rajaniemi handlestään. No. Sitten vielä toistepäin, niin kokeile ottaa eikä sillain, että sä saisit niinku ykkösellä sen liikkeellä tänne päin saman tien. Okei, niin Et että se ei mä käyn karkaa tuossa. niinku tonne päin, että sä Okei, saisit tuolta napautettua heti itsestä tänne maalin taakse Joo, joo. Yes. Ja ehkä toi mailapelikin tuntui mun päässä jotenkin vaikeammalta jutulta, mitä se sit oikeasti on. Vaikka välillä mulla karkas kiekot, niin suht ok mä kuitenkin handlasin esim. Nää treenit. Pitää vaan saada se itseluottamus mailalla pelaamiseen. Vähän niinku kaikessa, itseluottamus on jopa se tärkein asia. Me väsytetään Eki. Se on hyvä, se on hyvä. Saat ainakin sykkeet ylös tässä. Joo, kyllä. Hyvä. Kyllä toi mailapeli oikeesti. Yllättävän rankka. Siinä on. NRissä pitää kuitenkin pystyä pelaamaan mailla. Joo, siis on se ihan pakollista. Just näin, jos sinne asti meinaa. Niin. Niin. Seuraavaksi piti siirtää pleksikameraa vähän sivummalle ja pääsin ottaa kuteja ihan liigapelaajilta. Tässä oli Espoon pelaajista Kasper Kulonummi ja Janne Hämäläinen ampumas. Suora veto ja äijä vielä riparille. Katsotaan kuinka hyvin jää mulle kiekot. Näette tässä samalla kans vähän Rajaniemen tekemistä. Yes. Ei mitään siimaa sit. No niin, onks ready? Joo. Se oli sama veto, mikä Rajulle tuli. Hop, hop, ja lop! Yes, ja lop! Noin. Vittu. Eli pelaat vaan loppuun asti ja Joo. kaikki, jos ne jää tohon holleille. Yes. Hop! Missä? Täällä. Meniks ohi? No täällä. Hyvä. Noniin. Mun alkureaktio näistä kudeista oli, että helvetisti tarkempia kuin mihin on tottunut, mutta itse siinä kovuudessa ei ollut niin iso ero loppujen lopuksi. Ja vaikka tos pari menikin, niin hyvin jäi yleisesti, varsinkin noin suorat vedot kiinni. Sitten ehkä yksi niinku ajatus vielä tuohon tuomasta välillä vähän kiekot katoo, Joo. kun ne osuu kilpeen olkapäähän siinä. Koetat vaan katseella seuraa niin vähän pidempään sitä, että mihin se kiekko, mihin se osuma tulee, niin sun on helpompi niin etsiä se sen jälkeen. Joo. Hanskalle se tulee aika normaalisti, sulla on hyvin. Tää puoli vähän niin unohtuu. Okei. Sen takia sieltä tuli noita, että sit ihmeteltiin. Että Joo. missä. Ja katse vaan vähän pidempään mukaan. Joo. Hop! Ja sinne. Hyvä. Eki ready. Joo. Sitten mennään. Noin. Yes.
Ai. Se on ammattimies siellä. Seuraavaksi oli samantyylinen treeni kuin ensimmäinen, mutta nyt kiekollinen pelaaja voi syöttääkin, eli ei saa ihan samalla keskittyä tuohon vetoon. Äijät laittoi muutamia aika nättejä snaippeja mulle näissä treeneissä. Hyvä haku. Ai. Uhuhu. Yes. Nyt huomaat, että siellä välillä tulee se, että jos olet vähän lukenut tämän laukojen väärin, että se syöttääkin tuolta, niin. Sä oot ihan pysähtyneessä tilassa, niin sulla ei ole mitään saumaa enää päästä tänne. Huomasin sen. Et jos sieltä tulee tommonen, joka on kovalla vauhdilla, niin monet tykkää käyttää sitä, että ne vähän niin ihan pikkasen valuu. Että niillä on pieni liike sinne, että jos se syöttö tuleekin, että ne pääsee myös niin. siihen. Kyllä sä voit kokeilla sitä tuolla seuraavalla kierroksella. Mä tiedostan, että niinku se jeesus sinne. Ne. Sitten mä vaan pelkään, että se eka veto menee, jos mä... No mutta sä voit ottaa, jos sulla on joku raja, missä sä yleensä tykkäät ottaa noita. Niin. Nyt otat vähän ulompaa sen, jotta sä saat sen niinku pienen liuvun mukaan siihen. Et jos se ampuukin, niin sä oot samalla tasolla, missä se normaalisti olisi. Vähän kokeile, koska nyt sua nasautetaan noissa, kun tulee toi. Niin, mä huomasin jo. Ei ollut kyllä, ei kerännyt tuolla takiksi. Tässä oli hyvä verrata, kuinka hyvin ja rauhassa Raju on näiden tilanteiden päällä. Tuli sit veto tai syöttö, helpolta näyttää ja kertoo just kuinka tärkeä se peliluku on, että ihan pienin liikkeellä pysyt kiekon edessä. Jees, Raju. Mun tapauksessa just mitä Rofa sanoi, niin mä oon vähän liikaa seisovilla jaloilla, kun toi syöttö lähtee. Hyvä, vähän aikaisemmin joudut lähteä taaksepäin tohon. Noin! Liike oli parempi. Hyvä kuti. Yes. Kiitos. Onks jotain vinkkejä? Onks jotain vinkkejä? Ei mitään, samalla lailla. Okei. Joo, toi on vaikea. Mä jotenkin tuntuu, että ikin kerkehtänyt takikselle, jos mä otan sen vedon niin kuin mä haluan. Seuraavaksi oli sit samanlainen 2-0, mutta tällä kertaa kulma nousulla ja edelleen pelaajalla on veto tai syöttö optio. Tässä rupesi mun mielestä menee mulla paljon paremmin toi pelin lukeminen jo. Hieno, se on alla. Yes. Hyvä. Sitten vielä toinen puoli. Yes. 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 Pati ja liima, vanha kun. No, näinkö sopii kuin pati ja liima? Kyllä mä huomaan, että mä hukkaan se kiekko. Joo. Kiekko liian usein, että tää on vähän niinku missä sattuu. No tässä on vähän siitä korkeammalle tasolle näittenkin kanssa menee, niin näähän on parempia peittää niitä ratkaisuja, niin, ampuuko syöttääkö. Sehän on se juju siinä sitten. Osaatte lukea ja tiedostatte sen oikean ratkaisun, mitä ne on tekemässä. Viimeinen treeni oli viivaveto kautta maskitreeni, missä toinen veskari seisoo aina maskissa ja voi pudotellakin kiekkoja tuohon pelaajalle. Hyvä tiputus siinä! Joo, niin tulee. Tääkin on tietenkin tosi erilainen treeni, mihin mä oon tottunut, mutta hauskaa vaihtelua. Tässä näette aika hyvin kanssa, kuinka paljon hyvä maski oikeasti vaikuttaa näköön, vaikka nyt harvoin tossa äijä seisoo veskarin kamoilla. Yleisesti koen, että maskin takaa pelaamisessa mä oon aika hyvä. Tietenkin kun mä oon yli 190 senttiä luistimet jalassa, niin näkee kans aika kivasti pelaajien yli. Tai tässä tapauksessa Rajaniemi. Yes. Mä oon ihan ongelmissa ajetaan. No. Mä oon katsoo petskuun yli vaan tälleen näin. Nyt onkin pitempiä ja kumeikin. Mä voin lainata tälle maski. Jep! Totta kai maskis yritin Rajaniemellekin hommaa tehdä mahdollisimman vaikeaksi. Kuulemma olin parempi maskimies kuin Rimpinen, niin otan siitä plussat kotiin. Hop! Ei. Hyvä kop. Hieno Raju. Ai moro! Mitä jätkä? Mä tulin kuolee tänne. Onks sulla raskasta? No vähän, mutta hauska. Vielä treenien viimeiset kudit vielä. Vielä pystyy antaa näyttöjä siihen liigasoppariin. Jep! Vielä! Sekin. Hop! Ai. Se riittää tältä erää. Miltä tuntui? Hyvältä. Hänes, joo, kiitos. Kiitos. Yes. Mä oon jäällä ollut
nyt 1,5 vuotta comebackin jälkeen, niin sehän on vaan pelailua ja jotain kiertoja. Mutta Kyllä. nää on siis tosi hyviä treenejä kyllä. Kyllä. Joo, kiitos. Jääkö jotain mieleen tästä niinku setistä? Jotain? No, liike pitää olla parempi, kunto pitää olla parempi ja se pää hukkuu. Ne on niinku mun omat ajatukset. Kyllä. Mä en tiedä miten sä näet tai sä näet, että... No, yksi semmonen, mikä jeesaa siihen niinku pään liikkeeseen, ja me yleensä viikon alussa me teipataan aina niinku erkalla laitetaan nämä sivut tälleen piiloon. Okei. Se niinku pakottaa sun pään liikkumaan enemmän. Mut se on ehkä yksi, ja sit sen syvyyden kanssa vähän leikkimistä siinä, mistä puhuttiinkin, ettei aina olisi niin staattisesti siinä paikoillaan. Et jos on niitä uhkia, että pääsee niihin syöttöihin ehkä paremmin liikkeelle. Joo. Se ihan pieni niinku liike taaksepäin. Miltä sun loppulampu yleensä näyttää? Eli paljon ainakin pyörää. Ja... Saadaan vartin verran. Tässä vähintään vartin. Joo. Matala tehosta tulee kyllä ja sitten yrittää aina tehdä kevyempinä päivinä sitten vähän pitempään. Joo. 5 tuntia. Yeah. No siis tosi hyvältä. Eihän niinku... Tää oli ihan once in a lifetime kokemus päästä teidän kanssa jälleen. Että... Ihan super. Paljon tässä on opittu asioita. Se on hyvä, ne näytti. Kiitos paljon. Sanoit vähän semmoista Bobrovskia, semmoinen Bobrovski, älä nyt, älä. Semmoinen hapitus. Okei, nyt tulee vähän liian hyvä olla tosta. Tää varmaan kohta lopettaa, niin voit sitten mennä sinne jatkaa dynastiaa. Nosta kannu. Niin. Oi. Tuli kyllä melkoinen kehu. Mikä se olisi niinku, jos pitäisi yksi kehitettävä kohta sanoa, niin mikä se olisi? Niin sulla Niin, semmonen iso. saa semmosen jämäkämmän siitä liikkumisesta, niin varmasti helpottaa. Joo. Mutta tosi hyvä. Nopeat kädet ja silleen noissa suorissaan. Tekikö se sulle yhtään? Pari kulmaa. No kyllä muutama meni. Niin. Ja se on kuitenkin tärkeää, että sä suorat vedot, niin toimii kädet. Siis mä oon aina kokenut, että se on veskari ykkösoma ottaa se eka kiekko kiinni. Että se on niinku se minimi vähän niinku. Että tietenkin maailman parhaat ottaa niitä poikkareitakin, mutta... Mitäs jos sulla on niinku yksi vinkki ihan kaiken tasoiselle veskarille, semmonen tärkeä juttu junioreille ja aikuisille, niin mikä olisi semmonen? Jos nyt yksi vinkki varmaan, niin se, että nauttia tästä hommasta. Että se on kuitenkin kaikista tärkeintä, että on jääkiekkoa vaan ja pitää olla tosissaan, mutta sitten osata nauttia niin oikealla tavalla. Niin eihän mitään kannata tehdä, jos siitä ei oikeasti niinku tykkää. Että... Joo, ei ole. Pakko ei joku kuolla. Just näin. Kiitos vielä Sami Rajaniemelle, Rofalle ja Kiekko Espoolle, että jäälle pääs messiin. Toivon mukaan ei ole viimeinen kerta, kun näette mua tuolla pyörimässä. Ja videota on vielä jäljellä. Nimittäin ensinnäkin me muutettiin, tosta lähtee mun klassinen setappi purkkiin. On ollut hyviä muistoja täällä kämpässä ja tuostahan tää mun Suomi-sisältö lähti nousuun. Nyt on aika jollekin uudelle. Meillä ei auto lähtenyt käyntiin muuttopäivänä, joten se vähän hankaloitti tota päivää. Iski siis toi jäätävä pakkanen ja auton akku ei kestänyt sitä. Anyway, Skoda saatiin kuntoon ja kamat uuteen kämppään. Nyt mä tein tosi paha asia. Mä häpeän. Mä heräsin 7 tänään kello 10, yli 10. Meillä on koko päivä muutettu. Olla käytännössä syöty oikein mitään, niin taas kun mennään kämpille, niin... Hei! Mikä tää nyt oikein on? Häh? Joo, mulle ilmoitettiin tossa eilen, että mä pelaan lauantaina. Mun ei siis alun perin pitänyt pelata, mutta Salamoilla on peli huomenna. Mut palataan. No mennään tästä suoraan sinne matsiin. Mikä ettei. Mun oma pregame-rutiini on aina ollut staattiset venytykset, noin 10-15 minuuttia, ja vähän sellaista pientä hyppelyä, juoksua, että saa jalkoi liikkeelle. Rajaniemikin kanssa juteltiin, että kaikilla on vähän erilainen, mutta en tiedä voisinko mä olla tehokkaampi näissä lämmöissä, ja ehkä joku erilainen lämpö auttaisi mua jäälläkin. Tai no siis vaikea sanoa, kun en mä oo oikein ikinä mitään erilaista kokeillut. Samaan aikaan tää mitä mä oon tehnyt, niin mulla on kuitenkin paikat pysynyt ehjänä, eli siltä osin
Ja sehän on tärkeintä, eli siltä osin tää mun setti on ollut toimiva. Pitää nyt koputtaa vielä puuta tästä. Tää on mun ensimmäinen peli kolmosdivarin jatkosarjaa, ja mä edelleen haen sitä ensimmäistä kolmosdivarin voittoa, ja heti pääs pelaa mailalla. Mä näytin tässä tilanteessa samalta kuin Bambi olisi tuolla jäällä, mut pysäytin kiekko ja sain pelattua omille, niin se on tärkeintä. Meillä oli vasta Storm, joka oli sarjassa ennen tätä peliä 5. ja me oltiin toinen. Enää 5 peliä runkosarjaa jäljellä ja 8 pääsee playoffeihin, eli silleen hyvä tilanne, mutta tässä oli vaan pieni ongelma. Meillä on tässä pelissä vaan 12 kenttäpelaajaa ja vastustaja rullasi täydellä 4 kentällä, joten ties kyllä jo ennen peliä, että vetoi tulee. Heti peli alussa meidän numero 15 Hytösellä murtu ranne tässä tilanteessa. Tsempit sinne ja meille totta kai huonoin mahdollinen alku. Stormi näyttikäs heti peli alussa, miten he tuli tätä peliä pelaamaan. Mun eka kunnon seivi tuli tuolta laidalta, suht hyvät paikat pääs vihu vetää, mut kuitenkin pieni kulma ja pöksy toki. Siihen perään ilmanen seivi viiva ranteesta, jonka jälkeen me tehtiin 1-0 maali. Come on! Ja heti perään alivoimalla 2-0. Come on! Tätä seuraavaa tilannetta ei varmaan tarvi pohjustaa. No niin, hei, antaa olla nyt. Siis älkää nyt hemmetti kukaan pelaaja ajako noin päättömästi veskan alueelle. Hyvä ettei käynyt pahemmin. Ja niinku siitä mun ekasta divaripelistä silloin huomasitte, että tää on näitten pelien varjopuoli. Tuntuu, että joltain pelaajat puuttuu semmonen tietty itsensä ja muiden suojeluvaisto täällä. Mutta tää peli oli siis aivan sekopäinen ylipäätään. Ekan 8 minuutin aikana meillä on pelaajalta mennyt ranne, meidän pelaaja taklattu laitaan ilman kiekkoa ja sit toi äskeinen tilanne. Voin sanoa, että näitten jälkeen tunteet oli molemmin puolin pikkasen kuumana tän koko matsin. Ja spoilerina, tässä pelissä vihellettiin yhteensä 21 kakkosta ja 1 vitonen. Tuomaritkin vihelsi ihan törkeä tiukasti, mut näette jotain näistä jäähyistä samalla. Peli on pelattu 13 minaa, 4v4 mennään ja päästään YV-hyökkäykseen. Ai! Terve mikä häkki, Prime punakone syöttökuvio. Meiltä ihan sairas startti peliin ja yllättävän hiljasta ollut täällä mun maalilla torjuntojen suhteen, mut erän lopulla niitä rupes tulemaan. Tää oli siis kauden parhaita eriä iteltä. Olin ihan supertyytyväinen, miten pystyy lukemaan tilanteita, ja toimista puhuttiin Espoonkin jäällä, että syötön vs vedon lukeminen, niin tässä erässä suht täydellisesti pystyin sijoittuu ja lukee milloin tulee syöttöjä ja milloin vetoja. Ja ylipäätään on saanut pois sitä tiettyä ylipelaamista ja höntyylyä, mitä mun ekas 2 divaripelissä varsinkin oli. Toiseen erään vaihtui puolet, joten pääsette Stormin veskari taakse. Päästiin heti erän alkuun YVlle. Come! Ai että, onpa hauska katsoa toisestakin päästä välillä. Mut onneksi Leijona TV toimii, joten näette kuitenkin munkin tekemistä. Ja nyt pääsee testiin. Nimittäin rankkari. Odotakin. Nyt otetaan miehestä mittaa. Kaverit oli katsomassa peliä, niin päästään kännykkäfilmille. Oli ihan hyvä rankkari. Yritin sekoittaa vetäjän pakkaa mailafeikillä ja kilveasennolla, mutta eipä vaikuttanut ainakaan positiivisesti. Ja tän jälkeen se kiekkosade alkoi. Toisessa erässä isompi vaihtoväli. Meillä putosi tossa eka erän lopulla vielä toinenkin pelaaja kokoonpanosta, joten enää vedetään vaan 2 kentällä. Ja mitä pidemmälle mennään, vastustajalla täydet 4 kenttää, niin se rupeaa väkisin näkyy enemmän. Itellä on kuitenkin itseluottamus ja pelin taso hyvällä tasolla. Mut kaikessa rehellisyydessä tässä toisessa erässä rupes painamaan kyllä jalkojen ja kunnon päälle. 1,5 päivää suoraan muuttoa takana. Hyppäät käytännössä suoraan askiin. Kyllä se vähän vaikutti. Ja lopulta toisen erän puolivälissä. Luin tän vedon täysin rällälle, mut anyway, oli kyllä hyvä vedon peitto ja veto tolpan juureen vihulta. Ja vetoja tulee lisää. Nyt pitää taistella.
Tää jäi harmittaa mua. Hyvät paikat veto joo, mut sama paikka. Ja tällä kertaa mä luinkin sen vedon kilvelle. Nyt mä vaan missasin sen. Mun mielestä toi olisi pitänyt jäädä. 3-4 jo, maalin peli enää. Tää on tosi erikoinen matsi. Eka johdetaan 4-0 ja sen jälkeen ollaan käytännössä yritetty vaan selviytyä. Mut tässä on se probleema, kun toisella on puolet enemmän ukkoja. Mitä pidemmälle mennään, niin se on heidän etu. Ja mullakin rupee nyt kiekot pomppii vähän liikaa. Näytetään tähän väliin pari tilannetta toiseen päähän, koska meilläkin oli pari hyvää maalipaikkaa erän loppupuolella. Siinä oli hyvä snaippiyri ja tässä läpäri, mut propsit Vihu Veskarille, että oli hyvin mukana. Toisen erän lopussa Stormi ylivoimalla ja heillä oli yksi selkeä kuvio tästä näin. Joko oikealta syvältä tai ylipäätään tuolta B-pisteen tuntumalta kiekon pelaaminen poikittain. Tää kuvio ei toiminut tällä kertaa, mut palataan tähän kolmannes erässä, johon me selvittiin 4-3 johdossa. Kolmannen erän alussa käy se pahin mahdollinen. Nimittäin tästä tilanteesta meidän numero 5 lensi ulos 5+20. Mitä ootte mieltä? Oliko oikea tuomio? Itestä filmiltä katsottuna aika kevyt vihellys, koska alkuperäinen kontakti oli suht pieni. Tää näyttää itelle jäähyltä kyllä, mutta enemmän kakkoselta. Mutta täytyy samaan aikaan sanoa, ymmärrän vihellyksen, koska livenä toi vaikutti jotenkin paljon pahemmalta, mitä toi mun mielestä uusintana loppujen lopuksi näytti. Mut ei mitään. 5 pitää tappaa, ja tosta maaliedusväännöstä saadaan vielä toinenkin jäähy. Alright, 2 minuuttia, 3v5 alivoimaa tähän paikkaan, ja meillä maalinjohto. Nyt pitää maalivahti nostaa esiin. Nyt pitää pitää jengi pystyssä. Ei auta. Kyllä tässä kohtaa rupes oleen väsynyt mies tolppien välissä. Ihan aaveilla pelaaminen on jo itsessään raskasta, kun pitää olla valmiin koko aikaa ja liikkuu messissä, vaikka ei tuliskaan vetoja. Mutta toi kunto on sellainen asia, mistä mä oon teille puhunut ja minkä mä haluun siihen pisteeseen. Et ihan sama mikä tilanne, niin jaksaisin samalla lailla. Ihan sama, onko pelin eka vai viimeinen minuutti. Mut joo, tää viikonloppu nyt oli ekstra paha ton muuton takia, niin kuin mä sanoinkin. Mut lopulta Stormi 5v3 YV:llä. Tää on just se mitä mä meinaan. Toi on toi tolppapelaus, mitä Storm on hakenut koko matsin YV:llä. Luin tilanteen hyvin, mut kiekko menee just mun olkapään kautta sisään. On aika varma, että jos tää tilanne olisi tullut esimerkiksi ekas erässä, mä olisin kerinnyt ajois tohon. Mut nyt puuttu se ihan pieni tarvittava boosti terävyyteen. Peli 4-4 ja meillä on vielä sitä alkuperäistä 5 tapettavana. Mä annan itestäni tällä hetkellä siis aivan kaiken tuo maalissa. Kato muuten vähän sit. Tuossa on taas maskistyyppi, niin se on 2 vedossa osunut muuhun samaan aikaan kun lähtenyt vetämään, niin kato vähän. Ei se taas kaukana rällästä oo, mut ylipelasin aivan liikaa tota kiekollista pelaajaa ton aloituksen jälkeen. Mä en jotenkin edes hahmottanut tota one-timer-uhkaa, ja kun on noin paljon vastassa, niin en mä noin pelattuna ikinä kerkee tonne vedolle ajoissa, varsinkaan kun kroppa hapoilla. Joo, häviön ekaa kertaa tässä matsissa, mutta tän jälkeen tää peli vähän muuttui taas. Meidän onneksi Stormi rupesi vähän suojelemaan tota johtoa, eikä samalla hakannut 4 kentällä päälle kovalla temmolla, mitä esim. Toisessa erässä, ja tilanteet mun päätyy väheni. Tukut tulee, ei Sama jätkä. sekalaista toimintaa oikeesti. Kiitos. Ajaa päälle. Tolleen tyhmää. No, mäkin rupeen käymään kuumana. Vastustaja sai tosta siis boksin, ei tehty. Ja heti boksista päästyä Stormin sama äijä uudestaan jäähylle. Peli enää 5 minuuttia jäljellä. Nyt pitää tehdä.
Come on! Peli tasan, 2 minuuttia jäljellä, mut draama ei oo ohi. Tosta tilanteesta joudutaan taas alivoimalle. Nyt pitäisi jatkoajalle kestää. Ja sieltä se sama takispelaus on tulossa. Mutta tän on nähnyt jo niin monta kertaa, että tällä kertaa on täysin messissä. On se aina sama juttu oikeesti. Siitä Stormin 3. jäähy maalivahin estämisestä. Silleen meidän pelastus, ettei tarvinnut pitkään kestää AV:ta. Tässä pelissä piti myös olla valmis kaikkeen. Siis ei voi aina tulla. Sen verran sanon, että eihän tuolla livenä näe tilanteita, missä omat pakit on avittanut vastustajan pelaajia sun päälle. Mutta totta kai mä reagoin aina tilanteessa, jos maalivahin alueelle tulee ukkoja. Hei, ei siinä saa tulla. Mut pelin ratkaisuun, viimeinen minuutti. Jos tuolta laidasta laitat tohon parin sentin rakoon mun olkapää yli, niin otan hatun pois päästä jatkotilanteesta. Hei! Jatkoajalle mennään. Mikä me aloitettiin lyhyellä 5v3 YV:llä. Nyt on paikka. Hey! Come on! Come on! Mikä ometkin siellä oli, jumalauta! Ihan nätti veto, terve! Nyt vähän talkkia pelin jälkeen. Täällä ollaan kämpillä. Varmaan pitää heti mennä purkaa bokseja tuolla muutos, mut joo, siis mulla ei oo niinku pitkään aikaa ollut tämmöstä fiilistä, mitä niinku nyt varmaan niinku vuoteen oikeesti tullut noin hyvää fiilistä. Tai mä oon yhden mun vanhan NR-kaverin kanssa jutellut tästä aika paljon. Terkut vaan Nikelle, että niinku mistä sen saa sen saman adrenaliinin, mikä oli NHL-turnauksessa ja silloin parhaimmillaan, niin tiedätkö mistä semmoista samanlaista voi saada, niin täytyy kyllä sanoa, että vaikka ei tästä mistään rahasta pelataan 3. divarin lätkää, hei, kuitenkin, mutta tästä saa. En mä tiedä, mä ehkä niinku vaan toivoisin kaikille semmoista, että te pystyisitte tekemään jotain, mistä te oikeasti tykkäätte ja saatte semmoisen fiiliksen, mikä mulla tuli tänään tämän voiton jälkeen. Siis ihan niinku, en mä tiedä. Eka kilpasarjan voitto mulle, siis mitä siitä on? 7-8 vuotta, en mä edes tiedä. 8 vuotta varmaan jo tässä vaiheessa. Nythän tätä unelmasarjaa on menty jo. Mä sanoin, että mä teen 4 testijaksoa. Kyllä mä oon niinku jatkamassa tätä, mutta oli se sitten ihan sama kuinka tosissaan mä teen tätä jatkossa, niin kyllä mä haluan jatkaa tämän lätkän pelaamista. Tossa tulee oikeesti siis. Mulla tuli sama fiilis viime vuonna se eka harrastesarjavoiton jälkeen. Ei ehkä vähän vähemmässä määrin, mutta nyt tuli niinku oikeesti semmonen, että ei saakeli, tää on niinku nastaa jätkien kanssa siellä. Joo, toi veskari on niin tärkeä pelipaikka vielä, niin tuntuu, että siitä vaikuttaa kuitenkin tulokseen aika paljon. Niin, vähän tämmöstä. Seuraava päivä pelistä ja on kyllä niinku kaikki paikat aivan paskana. Niskatyyli ei käynyt tänne oikein ollenkaan. Musta tuntuu, että ja jalat tietenkin. Musta tuntuu, että toi muutto plus toi peli ja noin pari osuvaa niin ottaa niin sanotusti vähän koville, mutta ei se mitään, hei. Mä jätän videon tähän. Katsotaan ne asuntokuviot läpi sit tarkemmin ensi jaksossa, missä me nykyään asutaan, mikä keissi. Sen mä vielä tiisaan, että täällä kämpässä on siis kuntosali. Oh my god. Ihan niinku, hei, unelman NHL. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Kertokaa kommenteissa, mitä mieltä olitte. Paljon juttuja tässä videossa. Kiekko Espoo jäitä, eka 3. divari voittaa. Ai. Hyvää päivää kaikille, kiitti, moi.